Päivää vaan. Tässä nyt pitäisi ruveta levittämään tuota maakasaa tuohon koneenlaanille. Se on ollut jo raktori hetken aikaa pölpöttämässä, että rupee koppi viivenemään, kun se on tumman värinen, niin se tuolla jo pelkästään tallissa on lämmennyt aika mukavasti. Että kotipihassa on nyt semmonen vajaa 30 lämmintä tällä hetkellä, niin se on hyvä näin kesän yhtenä kuumimpana päivänä ruveta konehommiin. Ruvetaan kahtoon, miten maakasa tuohon tasoittuu ja lopuksi on käytävä vielä vähän tuolla liittymää tekee sinne kydölle, että sinnekin on ilmestynyt maakassa, mutta ensin tuohon koneenlaanin tekoon. Että ne ei oikein veinannu auveta eikä ruveta kulkee öljy niissä, että piti vähän tehdä töitä niitten kanssa. Tässä tommoset pari kassaa levittää tässä ja sitten mennä levittää sitä kytöpellon avuvetta vielä vähän se, että sinnekin pääsis. Jahka tässä kuumuudet ja hyttyset vähän vähenee, niin ruveta tuolla verkulla tekee siellä töitä. Onnistuu tuolla perälevyllä.
se oli ensimmäinenkin, että tukijalkakin jäi sitten vielä maahan. Uusi yritys.
onkin kasa jo valmiina. Jaha, kyyhkyjä lähti. 3 kappaletta niitä näyttäis menevän. Sitten ruvetaan kahtoo, ettei autoja tuu oikein mistään päin. Työvaihteet silmään ja ruvetaan pakki päälle toimintaan. Tuota pitää vähän säätää jo. Veliveto päälle tällä kertaa. Siitä on tullut kovaa jo tästä tien pohjasta, kun oikein pöliinä käy, kun puskee tätä edellistä. Tää ruopasee tähän edelliseen jo ajettuun pohjaan, niin ei lähde maat mukana, vaan ne ruopasee pelkästään.
tämäkin ruppee jo pikkuhiljaa viittymältä näyttää. Ruppee pääsee tohonkin pellolle viimein. Sitten jo hommiin tässä. Kun helveteet vähän helpottaisi. Hyttyskanta pysyisi vähän matalempana. Ei tarvii. Ai hyttyskarkotin jo tuossa kannonrevinnässä Fergusonin kopissa, niin se jokseenkin pitää hyttysen pois, mutta se nyt kovin hyvin. Mutta nyt kun on hyvät viittymät, niin muuta kuin se tuohon kovettuu tässä ajan kanssa. Tää on vielä vähän pehmeetä, että tämäkin veinaa tänne painua. Että kun tää kovettuu tähän ja jos tähän nyt muutaman kuorman vielä maata saisi, niin sitten ne pääsee ferkulla ja repii nuo kannot ylös ja jontokoraa pitää käydä ajaa noita risuja sitten. Jos ei sitten oikein sateinen syksy tuu, niin ne polottaisi sitten. Täytyy nyt kahtoa ja suunnitella, mutta siinä on semmonen kantourakka nyt oottamassa tota loppukesää. Että katsotaan saanko mä tätä tänä vuonna kokonaan raivattua. Vai meneekö sitten, että mä joudun ensi vuonnakin tuomaan Fergusonin tänne sitten kotiin ja repiä sillä sitten nuo lopukkannot. Tai sitten jos mä saan tähän sen koukun, mikä on tekevä, niin mä voin tälläkin koittaa sitten repiä lopukkannot. Tai sitten käy, että koukku katkee tai jotain muuta hajoo. Ei mitään. Tämä oli tämmönen video tällä kertaa seuraavien haasteiden ja asioiden pariin. Ei muuta kuin morjessa.